ennusteen otsikko on "Vakaat ruokamarkkinat pitävät ruoan hinnannousun kurissa", että oltaisiin ehkä vähän voitu enemmän eroa keksiä, mutta toisaalta kyllähän tämä niin kuin on edelleen se pääviesti, jota on hyvä toistaa, että ruokala riittää ja elintarvikeala selviää tästä kriisistä monia muita aloja paremmin ja Suomesta vielä poikkeuksellisen hyvin. Mutta pidemmittä puheitta aloitetaan ennusteen esittely. Mä laitan kalvot täältä pyörimään tuosta maatalouden osuudesta ja mä annan puheenvuoron Tapsalle, joka kertoo aluksi noista viljamarkkinoiden näkymistä. Joo, kiitos. Odotetaan, että kalvotkin tuohon ilmestyy. Viljamarkkinoiden näkymistä voisi... Miksi se nyt alkoi tolleen? Pitäisikö nyt kuuluu? Pitäisi. Nyt pitäisi kai kuulua. Joo, pahoittelut tästä yllättävästä teknisestä ongelmasta, jonka syystä meillä ei ole harmaita aavistustakaan. Eikä lähdetä sitä nyt selvittämäänkään, vaan mennään maatalouden näkymiin. Eli tosiaankin tämän ensi vuoden näkymiin maataloudesta ja mennään maatalous sellaisessa järjestyksessä, että ensin minä juttelen noista viljamarkkinoiden näkymistä, sitten päästetään taas Hanna ääneen. Hanna kertoo kotieläintuotteiden eli maidon, lihan markkinanäkymistä, sitten mä vedän yhteen maatalouspuolta ja sitten päätteeksi Hanna kertoo elintarviketalouspuolesta eli elintarviketeollisuudesta, ulkomaankaupasta ja sitten siitä, mikä kaikki kiinnostaa, eli ruoan hinnasta. Mutta mennään tuohon vilja-asiaan nyt ensinnäkin. Viljoista voi ihan niin kuin yleisellä tasolla todeta, että maailmanlaajuisesti korjataan, tai tänä nyt kuluvana satovuotena on maailmanlaajuisesti on tosi isoja satoja, että ihan niin kuin melkein kaikilla kasveilla on kaikkien aikojen suurin sato tai ainakin hyvin lähellä sitä ja se tarkoittaa sitä, että vaikka kulutuskin jatkaa kasvuaan niin varastot kasvaa silti ja se taas sit tarkoittaa sitä, että siitä viljasta ei ole niukkuutta, niin kuin ekonomisti tykkää sanoa. Eli ei tule viljasta pulaa, eli ei ole mitään suuria korotuspaineita hintoihin. Katsellaan vähän nyt viljalajikohtaisesti, eli tosiaankin vehnän tuotanto on ennätystasolla, kulutus kasvaa, mutta se siis vehnän kulutushan kasvaa aika pitkälti niin kuin käsikädessä väestön kasvun kanssa. Eli vehnä on sellainen, että sitä syödään, ihmiset syö sitä niin sen kulutus kasvaa sitä myötä, kun väestön määrä kasvaa, mutta se kasvaa kuitenkin sen verran hitaammin kuin mitä tuotanto nyt nousee, että varastoihin kertyy tavaraa. Maissi taas on tyypillinen rehukasvi, jota tosin on viime aikoina käytetty aika paljon myös bioenergialähteenä. Maissista tulee myös nyt historian suurin sato ja tuosta rehukasvipuolella on se, että maissin kulutus kasvaa aika reippaasti ja sinänsä niin kuin maissivarastot ei kasva, mutta maissin käyttö on silleen, että nyt koska tämän koronan takia liikenne maailmalla on vähentynyt, niin sitä biopolttoainekäyttöä on selkeästi vähemmän kuin mitä sitä on ollut, niin sitten maissia siirtyy taas biopolttoainekäytöstä rehukäyttöön.
Ja sitten siitä taas seuraa se, että muita rehuviljoja, mitä nyt tähän asti on käytetty niin kuin tavallaan korvaamaan sitä biopolttoainekäyttöä mennyttä maissia rehukäytössä. Meniköhän tämä nyt tarpeeksi monimutkaisesti? No joka tapauksessa niin sitten niitä muita rehukasveja jää nyt varastoon, eli maissia kulutetaan paljon, mutta rehuviljavarastot sinällään, siis ohra, durra, vastaavat kasvit, niin niiden varastot maailmanlaajuisesti kasvaa. Soijan tuotannossa niin ikään nähdään reipasta kasvua eli soijasadotkin on ympäri maailmaa aika isoja. Et tietenkin näissä kaikissa on se, että esimerkiksi jos nyt vehnästä puhutaan, niin Euroopan unionissa erityisesti, mutta myöskin tuolla niin kuin sit itäisemmässä Euroopassa, niin sadot jää jonkun verran viimevuotisissa, mutta sitten taas muualla päin maailmaa korjataan hyvinkin isoja satoja ja sama koskee kaikkia viljoja tietenkin, että ei joka paikassa ole huippusato, mutta kokonaisuutena on huippusatoja. Ja soijan kulutus kasvaa, siihen vaikuttaa nyt taas tämä korona ja sitten tämä niin kuin lihan menekin kasvun hidastuminen globaalisti, niin soijan kulutus kasvaa vähän hitaammin ja myöskin soijaa jää varastoihin. Eli kaiken kaikkiaan, niin vaikka tuotanto kasvaa ja vaikka kulutuskin kasvaa, niin myöskin varastoihin tulee käytännössä vähän lisää tavaraa. Isoja ne varastomuutokset ei ole, mutta kuitenkin niitä on. Niin seuraava kuva voidaan ottaa sitten siitä, kun ei se toiminutkaan tuosta napista painamalla. Eli tosiaankin, kuten sanottu, niin vehnää tuotetaan ja kulutetaan aika lähelle sama määrä varastot pikkasen kasvaa niin hintaan ei ole odotettavissa mitään hirveän isoa eroa. Maissilla oikeastaan vähän niin kuin sama tarina. Siinä on nyt vähän se, että biopolttoainekäytön pienentymisen takia niin tänä vuonna hinta pikkasen laskee, mutta siinäkään se ero ei ole mitenkään kauhean iso, niin kuin tuosta kuvasta voi nähdä niin hirveän iso ero, ja siinäkään ensi vuonna sitten pikkasen nousee toi maissin hinta, ja sitten seuraava kuva, missä kerrotaan sitten soijan hintamuutosten olevan niin ikään melko vähäisiä. Eli tuossa on myöskin taulukkoon koottuna noin muutokset, että vehnän soijan hintamuutokset on muutaman prosentin luokkaa, ja nehän on niinku sellaista lähinnä kohinaa tuossa ympärillä, että maissilla on sitten vähän isompia noin muutokset, mutta ei noikaan 10% maissin hintaakin lisää, niin ei se sitä hintatasoa varsinaisesti muuta, että ne pysyy aika lailla samalla tasolla. Maailman viljamarkkina näkymät on sellaiset. Sitten Suomessa meillä tänä vuonna viljasato pienentyy selkeästi. Vehnä- ja ohrasato pienentyy eniten koska niiden hehtaarisadot ensin toisaalta normalisoituu molemmilla, eli siis normalisoituminen verrattuna viime vuonna korjattuihin tosi isoihin hehtaarisatoihin ja sitten ohrasato pienentää myös se, että viljelyala pienentyy jonkun verran. Kauralla taas sitten vastaavasti sitä ohra-alaa siirtyi kauralle, niin kaurasadon pienentymistä pikkasen hidastaa se, että kauran viljelyala kasvaa. Sitten on tietenkin tämä syksyn tuoma epävarmuus tähän, että miten niitä sieltä saadaan pois, niitä pienentyneitä hehtaarisatoja sieltä pelloilta, niin se on vähän pieni sellainen epävarmuustekijä. Me ollaan tähän pikkasen laskettu meidän ennusteeseen, että pikkasen jää korjaamatta. Toivottavasti ei jää, mutta on se melko mahdollista, että jonkun verran jää, mutta me ei kuitenkaan nähdä, että hirveän paljon jää. Et nyt on kuitenkin, vaikka nyt ollaan jo melkein lokakuussa, niin vielä kai on sellaista, että ainakin paikoin niin on ihan hyvät mahdollisuudet vielä saada niitä puinteja jatkettua. Mitäs tämä sitten hintapuolella tarkoittaa? No, tässä on sama tarina oikeastaan kuin maailmanmarkkinoilla, että paitsi että meillä sadot pienentyy, mutta se varastopointti on meillä sitten taas, kun meillä on ollut muutamia aika isoja satoja tässä viime vuosina, niin meillä on varastoihin kertynyt tavaraa
tavaraa. Ja sitten meillä on se, että kun vehnän ja ohran osalta toi vienti on sellaista, että vienti tehdään nykyisellään vielä aika pitkälti siinä tilanteessa, kun sitä on niin paljon sitä tavaraa, että siitä on vähän niin kuin pakko päästä eroon niin nyt sitten tänä vuonna vienti vähentyy viime vuoteen verrattuna, ja vaikka sadot pienentyy ja esimerkiksi vehnällä kysyntä pysyy koko ajan entisellään, niin varastoihin kertyy pikkasen lisää tavaraa edelleen. Ja se tarkoittaa sitten tietenkin sitä, että hintoihin ei mitään isoja nousupaineita tule. Että laatuongelmat saattaa nimenomaan leipävehnän osalta tuoda sitä, että sellainen niin tosi hyvälaatuisesta leipävehnästä, niin sellaisen hintataso saattaa nousta jonkun verran. Ohraa on varastoissa niin paljon, että siitä ei kanssa ole minkäännäköistä pulaa luvassa, ja näin ollen niin kuin ohran hintatasoon ei ole myöskään odotettavissa mitään merkittävää muutosta. Että tuossa nyt niin kuin näkyy tuossa kuvassa, niin ensi vuodella me ajatellaan, että ensi vuoden syksynä sitten hintatasot nousis vähän, että kun tässä on nyt tällainen vuosi, että ei ole niin isoja satoja tämä vuosi, ja sitten jos ensi vuonna tulisi sellainen normaali sato, niin sitten se kysyntä-tarjontatilanne menee vähän sellaiseen asentoon, että pikkasen hintatasoon olisi luvassa parannusta, mutta silti vielä jäädään noista niin kuin parin vuoden takaisista huipputasoista aika kauas. Sitten meillä on vielä yksi kuva tästä, missä kerrotaan kaurasadosta. Eli kaurasato tosiaan on normaali, kauran kysyntä kasvaa ja viennin vetokin on, vientiin menee ihan mukavasti tavaraa, elintarvikekäyttökin kasvaa, mutta sitäkin on varastossa kuitenkin niin paljon, että ei kauraankaan nyt ei näyttäisi, että olisi mitään iso hintamuutos luvassa tästä tänä vuonna. Tuossa nyt näkyy ohralla pieni miinus, se johtuu vähän siitä, että siinä on niin kuin viime vuonna oli niitä hintapiikkejä, niin ne veti sitä keskimääräistä hintaa vähän ylöspäin. Mutta sellainen on nyt niin kuin viljamarkkinan näkymä Suomessa. Sitten mennään varmaankin maitoasioihin, ja Hanna pääsee välillä ääneen. Kyllä, joo. Tänä vuonna poikkeuksellisen laadukas rehusato nostaa keskituotosta, ja sen seurauksena maidon tuotanto kääntyy Suomessa nousuun ensimmäistä kertaa itse asiassa moneen vuoteen. Tilamäärä ja lehmämäärä sen sijaan vähenevät edelleen, ja ensi vuonna palataan tähän laskevaan trendiin, eli maidon tuotanto Suomessa kääntyy jälleen ensi vuonna sitten laskuun. Kulutuksessa on tapahtunut korona-aikana myös muutoksia, eli kun nestemäisten maitotuotteiden kulutus on ollut jo pitkään laskus ja niin nyt korona-aikana kuitenkin esimerkiksi jogurtin kulutus on kääntynyt nousuun, samoin juustojen kulutus on ollut tässä viime vuosina laskussa, niiden kulutus on korona-aikana kääntynyt kasvuun. Yleensäkin tämmöiset tuotteet, joita niin kuin kotona syödään välipaloina, niin niiden kysyntä on kyllä korona-aikana kasvanut. Ja tavallaan myös sitten tämä erityisesti juusto- ja jogurttien kulutuksen kasvu, niin se on paikannut sitten sitä tappiota, mitä maitosektorille on syntynyt siitä, että tuo ruokapalvelujen, ravintolapuolen kysyntä on ollut vähäistä. Viennissä maitojauheen vienti on lisääntynyt merkittävästi ja sen keskihinta on noussut. Tässä on taustalla muun muassa se, että Kiinassa kasvatetaan puskurivarastoja mahdollisia toimitusketjun häiriöitä vastaan. Eli on odotettavissa, että sitten kun Kiinan varastot on täynnä, niin kysyntätilanne muuttuu. Juusto- ja voivienti on puolestaan vähentynyt. Ensi vuodesta me ajatellaan, että maitotuotteiden vienti vähenee, kilpailu lisääntyy, maidon tuotanto on tosiaan kasvussa kaikilla merkittävillä tuotantoalueilla. Ja kyllä tässä niin kuin talouden tilanteessa voi odottaa, että kysyntä heikkenee vientimarkkinoilla. Sitten jos katsotaan noita
hintoja, paitsi että en tiedä. Nytkö se jumittaa? No sehän on mukava. Pikku hetki, kun saadaan kalvot vaihtumaan. Mäpäs jaan uudestaan. Tämä jotenkin jumitti koko esitys. No nyt, pahoittelut. Maidon tuottajahinta Suomessa nousee tänä vuonna, mutta kääntyy ensi vuonna loivaan laskuun. Tätä maitomarkkinoiden kansainvälistä tilaa mukaillen. EU:ssa maidon tuottajahinta laskee tänä ja ensi vuonna. Kysyntä heikkenee, kilpailu kiristyy. Kuluttajan ostovoima heikompi kehitys vähentää arvokkaampien maitotuotteiden kysyntää. Ja Kiinan tuontikysyntä tosiaan pienenee sitä mukaan, kun maan maitojauhevarastot täyttyvät. Ja Brexit on tietenkin yksi uhka maitomarkkinoilla. Brexit kasvattaa tarjontaa EUn sisämarkkinoilla ja aiheuttaa hintoihin laskupainetta. Ei pidä kuitenkaan ajatella, että se vienti sinne Britteihin kokonaan loppuu. Siihen vaan tulee tullit päälle. Se on brittiläisten kuluttajien kannalta kalliimpia tuotteita. Ja kyllä varmaan niin kuin suurin kärsijä on nimenomaan brittiläiset kuluttajat, että he maksavat sitten näistä tuontimaitotuotteista sit korkeampaa hintaa. EUn maitotuotteiden viennistä 10% menee Britteihin, että kyllä siinä niin kuin jonkunlaista markkinahäiriötä on ainakin hetkellisesti odotettavissa. Mutta kyllähän tällaiset asiat yleensä aika niin kuin, nopeasti sit saadaan niin kuin sopimusten kautta järjestymään. Suorat vaikutukset Suomeen ja todennäköisesti aika pieniksi, että Suomen vienti Britteihin on aika vähäistä, että ne vaikutukset Suomeen tulee sitten tuolta EUn sisämarkkinoiden kautta. Mennään sitten lihamarkkinoihin. Sianlihatuotanto reagoi afrikkalaisen sikaruton ASF:n aiheuttamaan kysyntäpiikkiin Kiinassa, eli tuotanto on EU:ssa kasvussa. Kiinan oma tuotantohan jouduttiin suurelta osin ajamaan alas ja on ollut alhaalla nyt jo useamman vuoden. Ja sianlihan vienti EU:sta Kiinaan on kasvanut merkittävästi. Kiinan strategiana on kuitenkin saada oma sianlihan tuotantonsa jaloilleen ja päästä eroon sianlihan tuontiriippuvuudesta. Ja siis Kiinahan on tänä vuonna jo kasvattanut omaa tuotantoaan merkittävästi. Ja tämä jatkuu myös ensi vuonna. Ja kyllä on niin kuin näköpiirissä, että jo ensi vuonna Kiinan sianlihan tuonti pienentyy merkittävästi. Ja nythän tosin ASF on levinnyt myös Saksaan, joka on EUn suurin sianlihan viejämaa. Ja tämä tuo tietenkin epävarmuutta sitten sianlihan markkinoille. Lopullisia vaikutuksia on tietenkin tässä vaiheessa vaikea sanoa, mutta kyllähän se niinku, tietenkin siis hyvin mahdollista, että EUn sianlihamarkkinat häiriintyvät tämän takia, että jos yhtä aikaa siellä Kiinassa oma tuotanto kasvaa ja sitten sianlihaa Euroopasta ei saada sinne vietyä, niin kyllä sitä sianlihaa sitten Euroopan sisämarkkinoilla on aika paljon tarjolla todennäköisesti. Ja Kiina on muutenkin ehkä enenevässä määrin alkanut ostaa sianlihaa tuolta Etelä-Amerikan maista. Mutta tosiaankin niin siis lopulliset vaikutukset, niin ne jää sitten nähtäväksi ja myös se, että kuinka tämä niin Suomen markkinoihin vaikuttaa. Naudanlihan tuotanto EU:ssa pienentyy hieman. Tuotantoa vetää alaspäin se, että ravintolat oli keväällä kiinni ja naudanlihaa kulutetaan nimenomaan ravintoloissa huomattavasti enemmän kuin kotona. Ja myös siipikarjanliha kääntyy väliaikaisesti
laskuun. Sipikarjalihan tuotanto, eurooppalaisen sipikarjanlihan vienti on vähän vaikeuksissa, kun se kohtaa entistä kovempaa kilpailua, erityisesti tuolta Etelä-Amerikan markkinoilta. Naudanlihan kysynnän heikentyminen vetää hintaa alaspäin, eli naudanlihan tuottajahinta EU:ssa on tulos alaspäin tänä vuonna. Sianlihahinta EU:ssa nousi reippaasti tämä vientikysynnän imus viime vuoden lopussa ja tämän vuoden alussa. Nyt keväällä hinta on kuitenkin kääntynyt laskuun ja sitä vetää alaspäin nimenomaan tämä vientikilpailun kiristyminen. Kiina on myöntänyt uusia tuontilupia yhdysvaltalaisille ja brasilialaisille toimijoille. Ja myös koronapandemian aiheuttama epävarmuus taloudessa laski Yhdysvalloissa ja Brasiliassa sianlihahintaa, ja se on kyllä sit vaikuttanut myös eurooppalaiseen sianlihamarkkinoihin ja tuottajahintaan. Sitten päästään Suomeen. Muun EUn tapaan niin Suomesta on viety runsaasti sianlihaa Kiinaan ja viedään edelleen. Ja tämä on kääntänyt tilanteen niin, että sianlihan tuotanto on kääntynyt nousuun Suomessa monen laskuvuoden jälkeen. Ja kulutus sen sijaan Suomessa pysyy edelleen laskussa ja tämä näkyy tässä kuviossa aika mielenkiintoisesti, että tuotanto on taas pitkästä aikaa Suomessa suurempaa kuin kulutus. Ensi vuonna tilanne sitten tosin tasoittuu, että on odotettavissa, että tosiaan tuotanto Suomestakin kääntyy laskuun ja kulutuksen lasku jatkuu myös edelleen. Siipikarjanlihan tuotanto ja kulutus jatkaa molemmat kasvuaan. Siis tämä tuotannon kasvu seuraa tätä kulutuksen kysynnän kasvua. Se on aika tasaisesti tässä viime vuosina kehittynyt sekä tuotanto että kulutus molemmat kasvanut tasaisesti, ja tämä trendi jatkuu myös tänä ja ensi vuonna. Ja tässä on lihan tuottajahintojen kehityksestä Suomessa. Voimakas vientikysyntä nostaa sianlihan tuottajahintaa tänä vuonna. Ensi vuonna sitten markkinatilanne muuttuu ja hinnannousuja ei enää nähdä. Naudanlihan hinta on laskussa, koska kulutus pienentyy nopeammin kuin mitä tuotanto on pienentynyt. Ja tosiaan siipikarjanlihan markkinoilla niin tämä kysynnän ja tarjonnan suhde on tällainen aika vakaa. Se ei muutu, joten hintatasokin pysyy. Ja tässä oli katsaus maitomarkkinoihin ja lihamarkkinoihin, ja nyt mä annan taas puheenvuoron Tapsalle, joka kertoo sitten tuotantopanosten hintakehityksistä ja sitten maatalouden yrittäjätulosta. Joo, tässä on tosiaankin tämä vuosi nyt on hyvin poikkeuksellinen vuosi, että tänä vuonna on panosten hinnat aika reippaassa laskussa, että tuossa nähdään että energiahintaa me ennustellaan jopa 10% tiputusta, lannoitteiden ja rehujen hinnatkin tuolla pitkälle yli tai alle 5%, että rehujen hintoja nyt vetää alaspäin se viime vuoden runsas sato ja siitä seurannut viljan hinnan lasku ja lannoitteiden osalta taas voi todeta, että kansainvälinen lannoitemarkkina, siellä kansainvälisesti on varauduttu tässä niin lannoitteiden käytön kasvuun, että lannoitetuotantokapasiteettia maailmalla on jonkun verran lisätty ja nyt sitten eri syistä, hiilensidontaa ja muuta ilmastoasiaa, ympäristöasiaa, niin se lannoitemarkkina ei olekaan kasvanut ihan niin voimakkaasti kuin on odotettu, niin siitä sitten pikkasen on tullut löysää sinne markkinalle ja senkin takia hinta laskee. Tietenkin näissä kaikissakin on toi korona vaikuttaa jonkun verran, mutta erityisesti energiapuolelle niin koronan takia
on tosiaan, niin kuin jo aikaisemmin sanoin, niin pienentynyt, sen takia se niin kuin liikenteen energiakysyntä on pienentynyt. Toisaalta myöskin öljy on nyt tarjolla vähän enemmän kuin tarvis, niin energiahinta, erityisesti öljyn hinta on aika alhaalla. Sitten voi vielä todeta, että sellaisetkin kustannuserät, joista on totuttu, että ne ei koskaan laske, kuten rakentamiskustannukset ja maatalouskoneiden hinnat, niin nekin nyt näyttäisi tänä vuonna olevan pikkusen miinus. Siellä puhutaan ihan siitä 1-2% tiputuksessa, mutta kuitenkin nekin on niin kuin alamäessä nyt tänä vuonna ja sitten se niin kuin isompi kaatoluokka, mihin sitten putoaa esimerkiksi kasvinsuojeluaineet, joiden hinnoissa ei myöskään ole mitään isompia nousupaineita, niin sellainen tarvikkeiden luokka, niin sen hinnat laskee myös jonkun verran, mutta toki tämä tilanne nyt sitten meidän arvion mukaan niin ensi vuonna taas normalisoituu, että siinä tulee vähän sitten taas rekyyliäkin, että noi hinnat nousee vähän normaali enemmänkin jopa, mutta tämä vuosi nyt tosiaan mennään tällaisen niin kuin edullisten tuotantopanosten aikaa ja sillä onkin sit vaikutuksia taas yrittäjätuloon. Eli siitä huolimatta, että meidän kuiva alkukesä syö meidän hehtaarisatoja ja hankalat korjuuolosuhteet syksyllä voi vielä syödä sitä satoa lisääkin, niin, ja sitä kautta niin kuin kasvituotannon tulot tietenkin pienentyy. Kotieläintuotannon tulot pikkasen kasvaa, koska maidon ja sianlihan tuotanto kasvaa ja näin, mutta kaiken kaikkiaan niin myyntitulot kuitenkin, myyntitulot pikkasen pienentyy tänä vuonna. Tuet pysyy aika lailla entisellään, koska nythän aletaan elää tätä siirtymäkauden aikaa, niin tuet menee aika lailla niin kuin vakioidusti, mutta koska kustannukset laskee niin paljon niin no tuossa näköjään lukee, että liki 1/5. Me sitten todettiin jossain vaiheessa, että itse asiassa kustannusten laskun lisäksi meidän pitää myöskin ymmärtää se, että nyt tällainen syksy, niin se vähän myöskin lisää sitä energian käyttöä. Eli pikkasen lisättiin sitä energian käyttöä, niin sen takia meidän lopullinen yrittäjätuloennuste ei ole liki 1/5, vaan 15%. Mutta tosiaankin markkinatuotot pikkasen miinuksella, tuet ennallaan ja kokonaisuus 15% plussalla. Toki tässä nyt on edelleen hyvä muistaa se, että tässä on nyt tosiaan 2 vuotta yrittäjätulo noussut 2-numeroisia prosentteja, mutta se taso, millä se on ollut tuolla 2018, niin se on hyvin matala. Että tässä kuviossa, mikä tuossa näkyy, niin siinä näkyy vuoteen 2012 asti, ja tämänkin vuoden nyt, joka näiden kustannusten takia nousee kohtuullisen paljon, niin sekin jää vielä tuon 2012 vuoden tason alapuolelle. Ensi vuonna lasketaan siitä edelleen, ja sitten jos kuvio jatkettaisiin pari vuotta vielä kauemmas taaksepäin, niin sitten siellä päästäisiin jo yli 1 500 miljoonaan tai 1,5 miljardiin. Eli kun toi nyt on tuossa niin kuin vähän päälle miljardissa, niin se on totta kai parempi kuin toi, mitä tuolla oli 800 miljardia 5 vuotta sitten, mutta toisaalta 10 vuotta sitten oli 1,5 miljardia, että siihen verrattuna se ei ole hirveän paljon. Että tästä ei nyt ehkä kuitenkaan vielä pidä vetää sitä johtopäätöstä, että kyllä korona-aikana maataloudella menee hyvin, vaikka toki niin kuin paremmin menee kuin mitä on mennyt tuossa kurjimpina vuosina, mutta sellainen, ja tietenkin siis vaikka ei menekään yhtä hyvin kuin parhaimpina vuosina, niin onhan se nyt kuitenkin niin kuin hyvä, että se yrittäjätulo nousee, että kyllä se nyt helpottaa sitä monilla tiloilla ihan todellista ahdinkoa kuitenkin jonkun verran. Toki taas on muistettava se, että me puhutaan yrittäjätulosta koko Suomen maatalouden tasolla, että se ei tarkoita sitä, että kaikkien tilojen tulot nousee 15%, jonkun nousee paljon enemmän ja jonkun valitettavasti nousee paljon vähemmän, tai voi jopa olla, että kaikille ei nouse ollenkaan. Että tilojen väliset
erot on ihan merkittäviä mutta kokonaisuutena niin kuitenkin tällainen positiivinen vuosi tänä vuonna, mutta sitten ensi vuonna kyllä taas niin nähdään, että pikkasen sitten taas lähdetään alaspäin, mutta pysytään kuitenkin tuon miljardin yläpuolella vielä ensi vuonnakin. Mutta sellaiset on nyt niin kuin maatalouden näkymät. Sitten Hanna kertoilee vähän elintarviketalouden, eli mennään vähän eteenpäin ketjussa. Yes, kiitos. Eli ensin elintarviketeollisuuden näkymiin. Vaikka yleiset suhdannenäkymät on heikentynyt, niin elintarviketeollisuus ei kärsi kuitenkaan koronakriisistä yhtä paljon kuin monet muut teollisuuden alat tai teollisuus keskimäärin. Elintarviketeollisuuden tuotannon volyymi ja liikevaihto kehittyvät tasaisesti ja alan kokonaistilanne pysyy verrattain vakaana. Koronakriisin vaikutukset elintarviketeollisuudessa näkyy ennen kaikkea kysynnän muuttuneena rakenteena, kun kysyntä on siirtynyt ruokapalveluista vähittäiskauppaan. Ja tähänkin muutokseen teollisuus on kyllä pystynyt todella hyvin vastaamaan, mutta tietenkin sellaisille alan yrityksille, jotka on palvellut ensisijassa ruokapalvelualaa, niin on ollut varmasti hyvin haastavat ajat. Voimakas investointitahti jatkuu elintarviketeollisuudessa edelleen. Elintarviketeollisuudessa panostetaan myös todella voimakkaasti tuotekehitykseen. Tätä kuviota ehkä pitää sen verran selittää, että kun siinä kuitenkin näkyy tämmöisiä merkittäviä piikkiä tämän vuoden alussa että ne ei liity mitenkään koronaan, vaan esimerkiksi toi tämän vuoden tosin kevään piikki tonne alas, niin se on seurausta siitä, että vuonna 2019 vastaavan aikana oli voimakas piikki ylöspäin. Nämä osuu siis näihin juhlapyhien aikoihin, eli 2019 pääsiäinen ja vappu oli molemmat osuu samalle viikolle, ne oli tuossa huhtikuun lopussa oli pääsiäinen vähän ennen vappua, ja siinä on totta kai sitten myynti kasvoi voimakkaasti. Ihmiset kuluttaa juhla-aikoina ruokaa vähän eri lailla kuin arkena. Ja sitten vastaavasti tänä vuonna niin pääsiäinen ja vappu osuu eri kuukausille, ja pääsiäinen osuu vielä siihen aikaan, kun oli kyllä kaikki koronarajoitukset ja myös maan sisällä liikkumista rajoitettiin, niin oli voimassa, eli siinä oli tämmöinen ehkä vähän heikomman kysynnän jakso. Sitten päästään elintarvikkeiden vientiin ja tuontiin. Mä nyt näistä aika paljon puhunkin tuosta tietenkin lihamarkkinoita ja maitomarkkinoita käsitellessä, mutta tästä vielä kokonaiskuvaa. Tuontimäärät laskee kaikissa tuoteryhmistä tänä vuonna. Itse asiassa tuonnista mä en kauheasti puhunutkaan. Eli tosiaankin tuonti on laskussa. Sen sijaan keskimääräiset tuontihinnat on aika monista tuoteryhmistä nousussa. Ja selvästi eniten pienentyy tämä lihan ja lihatuotteiden tuonti. Mä näytän sitä vielä seuraavaksi kuvionkin, mutta siinä selvästi näkyy tämä ravintoloiden kysynnän pienentyminen. Selvästi tuontilihaa käytetään enemmän tuolla ravintolapuolella. Elintarvikeviennin kasvu jatkuu tänä vuonna. Siis viime vuonna elintarvikevienti kasvoi todella voimakkaasti, ja tämä elintarvikeviennin kasvu on jatkunut tänä vuonna. Eniten on kasvanut sianlihan ja maitojauheen vienti. Ensi vuodesta sen verran, että määrää vietäväksi riittää koko ajan vähemmän. Tuotannon odotetaan sekä sianlihan osalta että maidosta vähenevän. Heikkenevä kysyntä ja lisääntyvä tarjonta kiristää kilpailua vientimarkkinoilla, ja se painaa hintoja. Tässä on vielä tosin erikseen tämä lihan osalta elintarvikkeiden vienti, tai lihan osalta vienti ja tuonti. Eli Suomesta viedään tänä vuonna runsaasti sianlihaa Kiinaan, ja vientihinta on myös hyvässä nousussa. Ensi vuonna tämä Kiinan vienti alkaa hiipua, kun Kiina saa omaa sianlihan tuotantoaan sitten taas palautettua. Ja lihan tuonti on tänä vuonna pienentynyt merkittävästi, ja taustalla on nimenomaan tämä lihan kysynnän väheneminen ruokapalveluissa, ja ensi vuonna odotetaan, että tämä tilanne osittain sitten palautuu. Sitten päästään tähän ruoan hintakehitykseen.
Ruoan hinta nousee yleistä inflaatiokehitystä nopeammin tänä vuonna. Eli meidän ennusteen mukaan ruoan hinta nousee tänä vuonna 1,5%. Yleinen inflaatio on tänä vuonna PTT:n KT-ennusteen mukaan 0,3%. Ensi vuonna sitten elintarvikkeiden hintojen nousu on 0,5%. Yleinen inflaatio on siinä hyvin lähellä 0,8%. Tämän vuoden osalta tätä ruoan hinnan yleistä inflaatiokehitystä nopeampaa nousua selittää erityisesti tämä tuontihedelmien, marjojen ja vihannesten hintojen nousu. Erityisesti tosin hedelmät ja marjat on kallistunut, niiden hintojen nousu tänä vuonna on 6%. Osittain se selittyy sillä, että Suomessakin jäätiin tänä kesänä sadoissa heikommalle tasolle kuin mitä oltiin viime vuonna. Hinnat oli nousussa, mutta myös tämä tuontihedelmät ja marjat, niin suurin vaikutus tulee niistä. Eli erityisesti tuolla niin kuin Euroopassa niin hedelmien, marjojen, vihannesten hinnat on ollut todella voimakkaassa nousussa. Siihen on vaikuttanut osaltaan, että siellä on, toisin kuin Suomessa, niin siellä on vähän realisoitunut tämä kausityövoimaongelma. Siellä on ollut logistiikassa muutenkin ongelmia, ja myös ehkä sääolot ei ole ollut ihan parhaat, eli siellä on sadot jäänyt vähän pieniksi. Lihan ja lihatuotteiden hinnat nousi viime vuonna todella voimakkaasti, ja myös tänä vuonna lihan hinta kallistuu. Lihatuotteiden hinnat kallistuu kaupassa enemmän kuin ruoan hinta keskimäärin. Se heijastaa varmaan osaltaan tätä lihamarkkinoiden hyvää tilannetta. Mutta tosiaan ensi vuonna odotetaan, että ruoan hinnan nousu tasoittuu. Kysyntä alkaa kohdistua enemmän tämmöisiin edullisempiin tuotteisiin, jossa vähittäiskaupan hintakilpailu on tiukempaa. Eli kyllä tämä talouden tilanne niin kuin heijastuu myös ostovoiman kehityksen kautta sitten niin ruoan kysyntään ja ruoan kysynnän muutoksiin. Mä otin vielä tähän sitten kuvan tästä, että kuinka ruoan hintakehitys on mennyt Suomessa verrattuna siihen, mitä EU:ssa on tapahtunut. Eli tänä vuonna ruoan hinta on EU:ssa noussut selvästi Suomen hintoja nopeammin. Voi sanoa, että EU:ssa on ollut tällainen koronapiikki keväällä. Ja se selittyy nimenomaan, mistä puhuin jo, niin suurimmaksi osaksi tällä hedelmien, kasvisten, marjojen erittäin voimakkaalla hinnan nousulla. Että siellä on esimerkiksi Saksassa nähty 20% kuluttajahintojen nousua näistä tuotteista. On myös lukenut juttuja siitä, että kyllä on myös Keski-Euroopassa kritisoitu elintarvikeketjun toimivuutta. Eli siellä elintarvikeketjun toiminta ei ole ollut yhtä varmaa, yhtä vakaata kuin Suomessa. Kauppoja on syyllistetty, että he ovat käyttäneet tätä tilannetta hyväksi nostamalla hintoja. Mutta tosiaankin tänä vuonna ruoan hintakehitys Suomessa on huomattavasti maltillisempaa kuin EU:ssa keskimäärin. Me ei EU:n hintoja ennusteta, niistä varten tästä kuviosta puuttuu noin ennusteviivat. Ja ensi vuonna Suomessa ruoan hinta ei laske, mutta ei kauhean paljon nousekaan, eli hyvin vakaata kehitystä. EU:n ruoan hintakehitykseen en ota ensi vuoden osalta kantaa, mutta tosiaan niin tämän vuoden osalta niin Suomessa on ollut kyllä hyvin vakaa hintakehitys muuhun EU:n verrattuna. Tässä oli meidän kalvot ja meidän esitykset. Nyt otetaan mielellään vastaan kommentteja ja kysymyksiä, ihan mitä tahansa mieleen tulee. Kiitoksia. Esitys taas kerran. Ihan rohkeasti
kertokaa mitä tuli mieleen esityksen aikana tai kyselkää tarkentavia kysymyksiä. Onko niin, että mikrofonit saa laitettua päällä itse? Tässähän on sellainen, että voi määrätä niin, että ei saa. Kyllä mikin saa kyllä päällä vaan ihan itse laittamalla. Ja nyt vaan tuu mitään. Sitten on varmaan aika päättää tilaisuus. Hyvin sitä pankin niin tehokkaasti. Ei nyt taida kenelläkään olla sit mitään kommentoitavaa tai kysyttävää niin On. Martti auki jo. Martti Patias. no niin, hyvä Martti. Pitäisikö meidän puhutaan Martti jotain? Me ei kuulla sua. Meillä on mikki auki, että pitäisi kyllä kuulua. Martti yrittää puhua. Martti, sun pitää yrittää enemmän. Saadaankohan me Martin ääntä kuuluville? Pitäisi olla Martin mikki kyllä auki, ainakin tämän systeemin mukaan, että pitäisi kyllä kuulua. Mutta ei sieltä kyllä mitään näe kyllä ääni tulevan. Saataisiko Martti sun kysymys tuonne chattiin? No niin, kiitos. ASF-merkitys sianlihamarkkinoilla näyttäisi kohtalaisen pieneltä meille. Miksi? Oletan nyt, että tarkoitat, että tästä niin kuin eteenpäin ja tämä niin kuin Saksan keissi. Saksan keissi on se, mitä tarkoitat ja vastaan siihen. Hyvä Martti vahvistaakin, että tästä on kysymys. Eli joo, me ei nyt tällä erää nähdä, että se ihan hirveästi vaikuttaa meidän tilanteeseen, koska me nähdään, että se mitä tapahtuu, niin on se, että kauppavirrat maailmalla vaihtaa suuntaa. Eli se saksalainen sianlihakin kelpaa syötäväksi, että EUn sisällä ainakin, niin se, että jos siellä Puolan rajalla on 37 villisikaa, joilla on ASF, niin se ei vielä estä ihmisiä syömästä sitä Hollannin rajalla tai Bayerissa tuotettua sianlihaa EUn sisäpuolella. Et näissähän on tietenkin näissä niin kuin Kiinan ja muidenkin Aasiamaiden toimissa, niin niissä on tietenkin myös tällainen kauppapoliittinen aspekti havaittavissa. Et me nähdään tosiaan se vähän niin, että sitä Saksasta Kiinaan mennyt liha, niin sitä menee nyt jonnekin muualle ja sitten muualta menee sinne Kiinaan lihaa ja muualta voi olla myöskin Suomi ja
sen takia me nähdään, että ei kuitenkaan, että tavallaan niin kuin sianlihan määrä maailmassa ei muutu, eikä sianlihan kysyntä. Et sen paremmin tarjonta kuin kysyntäkään ei käytännössä muutu, niin sen takia me uskotaan, että Suomen osalta niin ne vaikutukset jää kuitenkin suhteellisen pieniksi. Sitten on tietysti eri asia, että jos meillä jossain vaiheessa huomataan vaikkapa Venäjän rajan tuntumassa, että sieltä on tullut villisika, jolla on ASF, niin sit jos meidän vienti sinne Kiinaan menee kiinni, niin sitten sillä on varmasti samalla tavalla vaikutuksia kuin mitä nyt on ollut Saksassa niin kuin heidän omilla markkinoilla vaikutusta. Et kyllähän se niin kuin ainakin sit niin kuin ensimmäisessä hetkessä vetää hinnan alaspäin kun sitten tulee epävarmuus siitä, että minne sitä saadaan vietyä. Mutta tällä hetkellä me ei nähdä, että toi Saksan tilanne, Suomen tilanne nyt ihan hirveän paljon hetkauttaa. Harmi, ettei Martti pysty nyt puhumaan tähän vastaan, mutta jos haluat jotain kommentoida, niin chatti on edelleen kuitenkin käytössä. Ja pahoittelut Martille ja kaikille muillekin siitä, että tässä nyt tosiaankin tällaista teknistä ongelmaa on. Sitten siellä on Helillä asiaa. Kuultaisikohan me Helin ääntä? No hei, kuuluuko mun ääni? Joo, Helin ääni kuuluu. No niin, hyvä. Kiitokset hyvästä jälleen kerran ennusteesta ja esityksestä. Mä haluaisin ehkä muutamaan asiaan vähän kommentoida. Mulla on varsinaisia kysymyksiä, mutta kommentteja. Ensinnäkin tämä ruoan hinta. Se, että syy, minkä takia Suomessa on niin kuin maltillisempi hintakehitys, niin johtuu ihan puhtaasti kauppojen valikoimajaksoista. Eli viime keväänä ennen siinä vaiheessa, kun korona oli kiihkeimmillään ja kysyntäshokki pahimmillaan, niin siinä vaiheessahan neuvoteltiin syksyn valikoimia ja hintoja, jotenka tavallaan niin kuin hinnat oli jo lyöty kiinni niin kuin koko tälle vuodelle, että sellaista niin kuin heiluntaa ei niin kuin pystynytkään tapahtumaan niin kuin koronasta johtuvaa heiluntaa. Ja nyt niin kuin nähdään sitten niin kuin ensi vuoden niin kuin tammikuusta alkaen, että millä tavalla niin kuin se on sitten niin kuin tavallaan tämä reagointi sitten tähän koronakustannukset ynnä muut, että miten ne on sitten niin kuin tulee näkymään tuossa alkuvuoden valmiissa ja hinnoissa. Ja siis Keski-Euroopassahan ei ole tällaista niin kuin näin pitkiä valikoimasyklejä, että siellä niin kuin pystytään niin kuin nopeammin reagoimaan sitten markkinassa näihin erilaisiin hintamuutoksiin. Sitten tästä elintarviketeollisuuden tilanteesta niin pari juttua, eli tosiaan elintarviketeollisuus on vakaa, suhdanne vakaa, mutta niin kuin myös sitten niin kuin Suomen tapaan jälkisyklinen, eli vähän niin kuin perästä kuuluu sitten, että miten tämä niin kuin loppujen lopuksi tulee vaikuttaa elintarviketeollisuuden tilanteeseen. Se, mistä te ette puhunut kauheasti, oli tästä ostovoiman kehityksestä, että miten niin kuin ostovoima tulee kehittymään yleisen taloudellisen tilanteen kautta tarkasteltuna, ja sillähän on niin kuin suuri vaikutus sit siihen, että miten niin kuin elintarviketeollisuus tulee pärjäämään niin kuin kotimaissa ja sitten toisaalta sitten tietenkin siellä vientimarkkinoilla. Mutta se, mitä me nyt jo nähdään Tilastokeskuksen näistä aineistoista, niin on se, että kyllä tämä niin kuin vientikysyntä, se ei ole yhtä reippaassa kasvussa kuin viime vuonna tähän aikaan. Ja valitettavasti siellä niin kuin näkyy, kun katsoo yrityskokoluokkia, niin kyllä siellä niin kuin esimerkiksi ne suurimmat yrityskokoluokat, niin niiden kehitys on niin kuin suunnilleen yhtä negatiivinen kuin Venäjä-pakotteiden aikaa vuonna 2014. Ja että se droppi tavallaan niin kuin, on ollut aika iso alkuvuoteen nähden niin kuin tässä kesän aikana. Ja se on tietysti vähän huolestuttava juttu. Ja sitten ehkä kolmantena tekijänä ostovoiman vientikysynnän lisäksi niin siihen, että mitä elintarviketeollisuuden tilanne tässä niin kun
sitten kehittyy, niin on tämä yleinen kustannuskehitys, että oli hyvä kuulla tuosta noin, että nuo panokset ei ole niin kuin raaka-aineiden hintakehitys ei ole mitenkään, niin kuin, tai on suhteellisen myönteinen, mutta koronaan liittyviä kustannuksia on niin kuin tässä nyt otettu yrityksille aika paljon nyt tässä kuluvan vuoden aikana. Ja sittenhän meillä on myös niin kuin työehtosopimusneuvottelukierros tuossa ensi vuonna edessä, että miten tämä tämmöinen niin kuin työvoimakustannukset sitten tulee kehittymään, niin kaikki tällaiset muuttujat otettava huomioon siinä, kun katsotaan, että mihin mennään ja miten käyrät kehittyy elintarviketeollisuudessa. Niin muuta. Kiitos Heli, tosi hyviä kommentteja. Toi kustannusasia, joo, se on tosi mielenkiintoinen, että todellakin niin kustannukset on laskussa tänä vuonna, mutta nimenomaan varmaan teollisuudesta tulee vastaan tuo, että tänä vuonna on ehkä kertynyt vähän semmoista velkaa, että ei olla saatu kyllä kaikkia nimenomaan koronasta aiheutuvia kustannuksia nyt sitten, kun hinnat on tosiaankin neuvoteltu jo aikaisemmin, niin vietyä hintoihin, että tavallaan, että kuinka se sitten ensi vuonna vaikuttaa, että siellä on paineita sekä niin kuin, nostaa hintoja tämän takia, tai sitten myös se, että kustannukset on laskussa, niin myös sitten toiseen suuntaan näitä vaikutuksia. Tuosta ostovoiman kehityksestä, niin tosiaan siis meidän KT-ryhmän ennusteen mukaan ostovoiman kehitys Suomessa tänä vuonna siis no se heikkenee, mutta edelleenkin ostovoima kuitenkin on kasvussa, että Suomessa voisi ajatella, että nämä niin kuin ostovoimasta lähtevät vaikutukset elintarvikemarkkinoille jää aika vähäisiksi. Et mä ainakin näkisin itse, että se on kyllä enemmän tulee sitten tuolla niin kuin muissa maissa viennin kautta, että siellä ehkä sit tilanne ei ole niin hyvä kuin Suomessa. Mutta tosi hyviä kommentteja, Heli, kiitos. Onko vielä joku käsi pystyssä? Onkohan vielä jotain haluuko kommentoida, kysyä? Mä en ainakaan näe, että kenelläkään olisi käsi pystyssä, ja täällä chatissakin niin ei ole kysymyksiä. Eli kai me voitaisiin ruveta päättelemään sitten tätä tilaisuutta. Tähän aika hyvinhän pysyttiin aikataulussa, ajateltiin, että tunnissa mennään, niin siihen päästiin. Kiitoksia kaikille teille osallistumisesta, ja totta kai jälkikäteenkin saa kysellä ja kommentoida ihan mitä vaan, mielellään otetaan aina palautetta vastaan ja ensi keväänä sitten taas ennustemerkeissä. Kiitos ja hei hei! Kiitos paljon! Kiitoksia!